paperilla olisi tarkoitus nyt saada tähän koppiin väripintaan. Sitä ennen on hiomapaperia ja pakkelilevitystä, että saadaan nämä kaikki karvat tästä veke ja siistin näköiseksi toi koko olemus. Noin, ja sitten annetaan sen tekeytyä siinä muutaman minuutin, varmaan kahvin verran. Noin, nyt kun tää on kuivanut, niin sitten voidaan tuossa ottaa ihan hiomapaperia ja tää lähtee aika helposti. Ihan vaan hiotaan nää tasaiseksi. Noin, nyt se olisi suurin piirtein hiottu. Tää ei ole ihan nyt peilitasainen vieläkään, mutta mun mielestä se saa jäädä pikkasen karheaksi. Mutta siitä on niinku suurimmat tikut, ettei siitä nyt jää sormiin mitään, niin se on saatu jo irti. Seuraavaksi taas roudattava pihalle, putsuttava talli ja alettava vähän maalailemaan. No, nyt on tuotu mööpeli takaisin sisälle. Mä vielä putsasin tuolla pihalla tän paineilmalla kaikista purusta ja pölystä. Niin nyt ei muuta kuin otetaan pensseli kauniiseen käteen ja aletaan sutimaan uutta väriä pintaan. Noin. Nyt kun siellä on yksi kerros vedetty maaliin, annetaan sen hetken aikaa kuivahtaa ja tullaan kohta sutimaan uudestaan. Noniin, nyt meillä on mökki maalattu pariin kertaan. Aika hyvän tasainen väri saatiin siihen. Seuraavaksi aletaan tekemään noita ikkunoita. Niihin mä oon saanut lahjoituksen tällaista pleksilasia. Tähän olisi ollut mukavampi toi polukarbonaatti. Se ei olisi ollut niin herkkä lohkeilulle. Niin kuin tästäkin näkee, niin ei ole paljon tarvinnut askaroida, niin siinä on jo tiennäkyykö siitä. Tuosta on lähtenyt tuosta kulmasta jo pieni lohkeaman alku. Mutta kun tää oli kuitenkin hyvä hintasta, niin tehdään tästä.
Noin. Nyt on joka lävessä räppänä, paitsi tässä ovessa, koska tää on jouduttu tekemään tälle vähän toiselle viisiin. Koska tässä on tää takarengas, mikä syö kaiken tilan. Joten tähän tulee vähän eri viisiin kiinnitettyä. Mutta kaikilla muualla on tänne koteloihin syvennykseen niin toi ikkunaruutu asennettu. Nyt mä otan ja lähden tiskaamaan noi ikkunalasit ja katsotaan miten niille seuraavaksi sitten tehdään. No niin, nyt on kutakuinkin läpinäkyvät ikkunat kaikki. Nyt seuraavaksi laitetaan ne tonne paikoilleen. Ei vielä asenneta niitä pysyvästi. Laitetaan vaan silleen paikoilleen, että ne ei putoa sieltä. Ja niihin mä menisin laittaa tällaisia näillä ruuvata tällaiset pienet ylijäämäplekseistä jäänyt näitä lisuja niin tänne sisäpuolelle kulmiin. Tänne ja tonne kulmaan aina tällaiset palikat, niin me pystytään se mitä me tarvitaan merkata noita ikkunoita, niin merkkaa täältä ulkopuolelta. Mutta näihinhän tarvitaan reikiä. Ja tää pleksilasi, niin siihen pystyy ihan poralla, kun varovasti porailee, niin onnistuu tehdä reijän. Mutta tuossa läpimenokohdassa, niin siinä on riski, että se murtaa tätä toista puolta. Nämä onneksi on sellaisia, mitkä ei tule näkyviin mihinkään. Niin toinen vaihtoehto on sitten tehdä reikä tällaisella tinakolvilla. Tää on nyt kuumentunut, niin sitten vaan, koska tää on muovia, niin tosta vaan painaa. Niin se sulattaa tän reijän tähän näin. Näin. Siinä jää tollaset purseet, mitkä voi sitten puukolla tai hiemopaperilla poistella. Noin, nyt meillä on tukevasti lasi paikallaan, niin voidaan piirtää tähän tää ikkuna-aukon mitat. Käytän siihen tällaista terävää ruuvimeisselin kärkeä. Eli tästä ihan tuolta reunaa pitkin. Tähän voisi käyttää mustaa tussia tai valkostussia. Mutta ei missään nimessä punaista kannata käyttää, koska sit punaista et saa enää millään pois siitä. Noin, ja nyt otetaan lasi pois ja laitetaan se tuohon lattialle jonkun kankaan päälle, niin päästään teippaamaan siihen kuvio. Ja tähän meidän nyt olisi tarkoitus teipillä maskeerata tommoset 6 kappaletta ruudukoita per puoli. Ja nyt sitten tehdään maskeeraus tällaisella maskeerausteipillä. Eli me halutaan tämän levyiset maalatut alueet. Ja me voidaan laittaa tänne reunalle merkintä. Ton levyinen.
Noin, nyt kun meillä on tää teipattuna ensimmäinen lasi, niin otan tällaista aerosolimaalia, kiiltävää valkoista. Mä maalaan tän koko loppuosan valkoiseksi ja sit siitä muodostuu noin ikkunan raamit. Sitten kun ottaa teipit pois, niin sit sieltä paljastuu se itse ikkunan lasipinta. Nyt kun meillä on se maalattu, se on nyt 4 kertaa maalattu, että se on varmasti valkoinen, niin otetaan tää toinen puoli. Ja tähän puolelle me asennetaan tällainen auringonsuojakalvo, eli tummennuskalvoa. Tähän me tarvitaan nyt itse kalvoa. Mulla on, tää on 50%. Ja sen mukaan tuli työkaluja. Sitten asennusohjeet löytyy täältä paketin sisään. Eli ensimmäisenä meidän on puhistettava tää lasi. Tähän on lennellyt kaikennäköisiä pölyjä ja muita. Niin ihan tiskiainetta, kylmää vettä ja putsataan se. Sitten me otetaan tätä tummennuskalvoa sen verran, että se ylettää niin tämän koko alueen päälle. Ja sitten se asennus tapahtuu niin, että tää kastellaan tällä saippuavedellä. Tää kalvo sitten vaan lasketaan tähän päälle. Näin ikkää. Sitten tällä lastalla, mikä tuli mukana, niin voidaan sitten nämä ylimääräiset saippuat täältä välistä vedellä tonne sivuihin. Vielä viimeistellään nämä reunat, jos sieltä joku on nyt noussut. No niin, nyt meillä on kalvot paikallaan. Nyt sovitetaan se tuohon paikalle ja katsotaan kummin päin tää nyt kuuluu laittaa. Elikkä näin päin se nyt menee siihen. Nyt merkataan tuohon noin alakulmat. Elikkä tämä, tuo, tämä ja tuo. Niihin tulee tällaiset vähän erinäköiset. Siihen tulee vähän tollain harmaampi toi ikkunaruutu, niin tehdään ne olisi ehkä kannattanut aikaisemmin jo tehdä. Mä huomasin, että kun hioo tollasella suht
kun hioo tollasella 240 hiomopaperilla, niin niistä tulee sellainen mukavan tasainen harmaa. Niin tehdään niin näille kaikille semmonen käsittely. Noin, ja sitten vielä näistä otetaan nämä teipit pois ja ne maalit, mitkä tänne on todennäköisesti päässyt karkaamaan alle, niin ne pitää jollain miedolla saippua vedellä käydä koittamassa hinkutella pois. Itse asiassa mä testasin tällaiseen hukkapalaan ihan tällaista asetonia, niin tässä ei näyttäisi olevan minkäännäköistä jälkeä jäänyt siitä asetonista. Että tää laatu pitäisi kestää ilmeisesti ton asetonin. Ei kai mulla auta kun koittaa ihan tohon viralliseen. Näin. Nyt meillä on ikkuna valmis. Kokeillaan miltä se näyttää tuolla paikallaan. Mun mielestä se on aika kiva. Tää tulee asennettavaksi tänne silleen, että mä laitan silikooniliimaa tänne reunoihin sekä keskelle ja painan sen tohon kehikkoon vasten ja tuon sit sisäpuolelta parilla listalla sen aikaa, että se liima kuivahtaa. Sitten se pysyy siinä paikallaan. Mut mä teen saman homman kaikille muillekin ikkunoille. Roudataan se sitten tohon pihalle ja katsotaan miltä näyttää. Noin. Nyt se on siinä. Elikkä tältä se nyt näyttää ulkopuolelta. Jokaisessa ikkunassa on maalattu tollaset ruudukot. Ja sitten noihin levyihin, mitkä ei pysty olemaan ihan tollasena panelointina, niin mä maalasin. Mene sinne. Hopla. Ja sitten tähän oveen, mitä ei pystynyt tälleen samalla viisiin upottamaan tätä paneelia, koska toi takarengas on ihan tossa tän vaneerin pinnassa, niin siihen maalasin sitten tollaset vähän lookalike paneloinnit. Vielä tälle ei oikein voi lähteä kylille ajelemaan, koska tästä puuttuu heijastimet ja valot sekä äänimerkki, niin ne on sitten seuraavaksi työn alla ja muutenkin tuo sähköjärjestelmä. Mutta katsotaan mitä ensi viikolla askarrellaan. Siihen asti moro!